Moi! Tänään tulee vähän tämmönen lyhyempi video, kun me tehdään tonne Mautoon strippitanko. Täällä mulla onkin sinne kattoon tämmönen erittäin nopeasti tehty pala. Tossa on tosiaan 2 reikää. Ja katon pilarissa on 2 vetomutteria ja noitten läpi menee pultit. Ja tohon keskelle tulee vielä tommonen M8 mutteri. Ja jos mietit miksi mä teen tän vaikeasti, niin tämä on tämmönen ohkainen levy. Ja se katon pilari on muutaman millin paksu. Nämä mutterithan on suunniteltu, oliko 1-2 millin tämmöiseen levyyn. Niin mä laitan sen 2 M6 pultilla tän palan sinne kiinni, semmosilla mutterilla, mitkä on vähän huonosti kiinni siellä. Mutta koska niillä on 2, niin tämän pitäisi tän levyn pysyä hyvin siellä kyllä. Ja sitten tämä mutteri tässä keskellä saa olla hyvin kiinni tässä levyssä, niin se puristuu tuohon kummallekin puolelle. Tähän videoon tulee tosiaan sitten vähän useammalta päivältä videota, koska tämähän täytyy tämä kiinnitys tälle tangolle laittaa paikalle ennen kuin laitetaan verhoilut ja tangon saa paikalle ja vasta kun verhoilu on paikalle. Mutta nyt voitaisiin mennä laittamaan tätä tangon kiinnitystä paikalle. No niin, täällä olisi nyt niittimutteri paikoillaan. Niin lyttyy, että joudun tuosta vähän rälläkällä hiomaan päältä pois, mutta mä muuten että se toimii vähän normaalisti. Sen näköinen tuli siitä. Nyt pitäisi käydä asentamassa tämä paikoille. A few moments later. No niin, nyt on kulunut muutama tunti viime klipistä ja löysin nämä pultit siihen kiinnityspaikkaan, niin nyt voitaisiin käydä asentamassa se. Joo, no niin, nyt täällä on tämä kiinnityspaikka valmiina. Joku ei vielä hokassu, niin tähän tulee tämmönen lypykkä ja tohon tulee tanko väliin. Mä näytän sen sitten kun saa verhoilun paikalle, että miten mä saan semmosen tukevan kiinnityksen sille tangorattua. Täällä on nyt niinku tämmönen alumiinilevy. Vähän jäykistämässä tuulelasin yläpuolta. Täällä oli tämmöset lovet tällä alapuolella. Niin mä laitoin tonne, sit tossa menee se lovi, niin siellä on 5 milli alumiinilatat ja tässä on tämmönen melkein tämän koko alueen kokoinen tämmönen alumiinilevy päällä. Ja sitten mä laitoin kans nämä pilarit on nyt kans täytetty uretaanilla. Tää on nyt tää pilari jo sen verran jäykkää, että en usko, että tuo tuulilasi nyt ihan hirveästi enää antautuu tuosta. Varsinkin kun saadaan se tanko tuohon yläpaikoille. Mulla oli vähän veikkaus, että tästä kun jäykistetään kaikki muu, niin sitten viimeisenä rupeaa tuulilasi antautumaan. Se on viimeinen paikka mihin halutaan, että kaikki rasitus menee, koska ne on kalliita. Yhden tähän on joutunut vaihtamaan ja ei kyllä toista tarvitsisi vaihtaa enää. Mutta joo, me nähdään seuraavan kerran kun ollaan laittamassa tankoa paikalle. One eternity later. No niin. Nyt on taas muutama päivä mennyt viime klipistä ja täällä olisi nyt tanko paikalle. Siitä tuli tosiaan nyt ton näköinen. Sanoisin, että aika tommonen huomaamaton kiinnitys tonne ylös ja
Ala-alla on sitten laatikkoon ruuvattu tommonen kiinnike. Mä teen tähän turvavöitten taakse semmosen rautasen palikan, että mä saan ton tangon kiinni niinku tonne. Niistä ei tarvii sitten propperin mittauksia ottaa pois, kun tuo on niinku kotelossa kiinni, niin se on laito ollut. Mutta semmonen tuli. Tohon on tuollainen pieni pituussäätö tehty itse tohon tankoon tohon noin. Siihen on hitsattu 2 tämmöstä jatkomutteria yhteen. Niin tämä toinen paa on kieritetty tonne vähän alle puoliväliä. Tätä puolta saa niinku säätää sitten, että ton saa ton yläpään kohille. Nyt on tosiaan laitteistokin kasassa jo ja tässä on ensimmäisiä testisoittoja kokeiltu. Ja kiitos kun katsoit videon ja ruvetaan ensi videolla sitten kokeilemaan ja soitella tätä. Ois siihen asti, hei hei!